musiikki soi, ku vähän valoa loi, jotkut viiniä joi, mekin mentiin. Ja rannalle laskeuduttiin. Sinisen mekon päältään hän riisui. Se sai mut hetkeksi pois tolaltaan. Olin ällistynyt, en saanut suutani auki. Olin yllättynyt, mua vietiin autojen pauhuun, me sulauduin.
joudut mun maailmasta komeo. Ja tahdon olla tyttö sun. Mä aikaa vaan nyt ootan, että kohdataan sun kanssas vain. Mä aion onnen kauniisa, oot haave vaan. Ja tahdon tulla maailmaan sua saavuttaa. En varmaan kannata koskaan saa. Sä pois kun meet, ja mulle jää vain kyyneleet. Mä miksi lähten nyt et silloin, vaikka mulle hymyilit. Niin mä kaipasin sua illoin ja sen asta ymmärsin. Mä miksi lähten nyt et silloin, vaikka ehdotuksen tehdä tahdoin. Ootan vain hetken illoin pääsen pois sun. Mä miksi lähten nyt et silloin, vaikka mulle hymyilit. Niin mä kaipasin sua illoin ja sen asta ymmärsin. Mä miksi lähten nyt et silloin, vaikka ehdotuksen tehdä tahdoin. Mä sinut vielä joskus saan. Joku muu, ken tuntee saa, että tahdon rakastaa. Sä tärkeä oot ja tahdon olla tyttö sun. Miks arkailin ja päästin pois sun? Lähtemään on onneton, sun lämpöäsi ilman jäi. Mä väärin tein, kun tullut en sun maailman vain itselleen. Nyt vihainen mä olla saa. Pois kun meet, ja mulle jäi vain kyyneleet. Mä miksi lähten nyt en silloin, vaikka mulle hymyilit. Niin mä kaipasin sua illoin ja sen antaa ymmärsin. Mä miksi lähten.
Muistatko, muistan ne koulumatkat, kun radan varressa istuttiin. Lättähattujen kulkua yksissä miehin ihmeteltiin. Sä sanoit, ne menee Helsinkiin, siellä kadutkin on kultaa. Ja talot on niin korkeita, että kato taivasta koskettaa. Pihoilla silloin kesätkin kesti pidempään. Ja talvi-iltaisin tuli paljon myöhemmin pimeään. Mahdatko muistaa ne sateiset syksyt, kun pulloja kerättiin? Saatiin 2 markkaa miehenen alle, karkeihin törsättiin. Sä uhosit huulet punaisina vielä lentäväsi kuuhun, vaikka et edes uskaltanut kiivetä omenapuuhun. Pihoilla silloin kesätkin kesti pidempään, ja talvi-iltaisin tuli paljon myöhemmin pimeään. Kun muistaa ne punaiset norpit, jotka paikalta vohkittiin. Juostiin koko matka hyppyrimäelle ja aski kerralla poltettiin. Tultiin poskisavuista humalaan ja maailmalle vahdottiin. Me hypätään pidemmälle kuin Pentti Kokkonen ja Buklattiin. Ihoilla silloin kesätkin kesti pidempään. Ja talvi-iltaisin tuli paljon myöhemmin pimeään. Vieläkö muistat sen talvisen aamun, kun ryntäsit kertomaan? Lähtisit lättähatulla Helsinkiin luo isäsi asumaan. Kotiin ennen seuraavaa kesää Helsingissä nähtäisiin. Voitais nousta talon katolta, kun sirppiin istumaan. Panna punaiset nortit huuleen ja koko maailmalle vilkuttaa. Pihoilla silloin kesätkin kesti pidempään. Ja talvi-iltaikuun tuli paljon myöhemmin pimeään.
ja alkoi murheitansa kirittää. Kysyin, koska saapuu nainen, joka voi mua henkiä, joka elämästä rykistyttää. Sen illan kanssa ei dokata, tai tahtoi luopua, jotain koskaan hetken pokasi. Taitokilta kolme. Oltiin näistä yksimielisiä. Muska, pienet suuret pojat. Selustaa! Sitä muskaa lähti etsimään. Kummasta? Sieltä muska tulee. Onneksi on. Jura. Ja tietysti muskan myötä haluan kutsua lavalle myöskin tämän taustatiimin, eli muskan kappaleen Pienet suuret pojat on säveltänyt ja sovittanut Janne Louhivuori ja sanoittanut Heikki Salo, tuottajana Gabi Hakanen Emistä. Tuliko sieltä vielä väkeä lisää vai? Onko Salon Heikki paikalla? Heikki on keikalla. No niin, sehän on kunnon muusikon tunnusmerkki, että on keikalla. Silloin kun pitäisi olla keikalla. Okei, mutta Heikille varmaan lähetetään kukkaset ja Gabi Hakaselle Emistä niin ikään. Muska. No niin, sama pää kesät talvet. Miksi mä luulin, että Gabi olisi nainen jostain syystä? Gabi on niinku naisen... Se on saksalaisittain näin. Onko se niinku Gabriel oikein? Mä saan oikeasti Saksasta postia. Mrs. Gabi. Hyvä, hyvä. Kerrotko hei ihan muutamalla sanalla, miksi lehdistö päätyy juuri tähän kappaleeseen? Erinomainen Timmi tulkinta ja tarttuva melodia. Siinä olivat eväät lehdistön suosikkikappaleelle ja tietysti me kaikki haluamme kuulla sen vielä kerran. Ole hyvä. Säveltänyt herrasmies nimeltä Kyösti Ruut. Sanoittaja Kyösti Ruut, Erno Enroos. Sovittaja Kyösti Ruut, Timo Linnus, Mikke Paananen. Ja tämän voittajakappaleen on tuottanut MTV Musiik. Löytyykö niitä herrasmiehiä jostakin? Ovat niin pökerryksissä, että ei löydä lavalla.
se tukka hyvin, tulkaa nyt jo. Jaha, pitääkö tässä ruveta etsimään uusia voittajia? Onko täällä vapaaehtoisia? Voittajat saavat 20 000 markan sekin, joka on tässä kirjekuoressa. Eikö ole katteetonteen kysymys? Miltä nyt tuntuu? No täytyy sanoa sillä tavalla, että ei me oltaisi odotettu ihan tällaista menestystä. Ja me ollaan erittäin kiitollisia kaikille teille äänestäjille, sekä myös täällä olevalle yleisölle kaikesta kanssa. Tämä on sellainen erittäin ainutkertainen tapahtuma ihmiselämässä. Ja mä tietysti niin kuin hyviä säveltäjiä, he eivät koskaan päässyt kokemaan tätä samaa tunnetta. Ja ne tekee vuodesta toiseen työtä. Niin olen mäkin tehnyt. Mä olen säveltänyt 15-vuotiaasta saakka. Ja mä haluan sanoa teille kaikille tsemppiä, joskus se tärppää teilläkin. Se oli kauniisti sanottu. Ja sinulta kysyn ihan vielä tähän loppuun, että alkaako tästä nyt sellainen keikkaputki, että ei pääse kääntyä?